tarkastellaan sitä, että miten saadaan ne datat sieltä vaikka jollekin tutkijalle, jota kiinnostaisi tarkastella tarkemmin, että mistä satovaihtelut johtuu. Niin kuin esimerkiksi tällä pellolla tässä on meneillään muokkauskoe, jossa on kaistoja, ja nyt tietenkin kiinnostaisi se, että kun tässä näkyy näitä kaistoja, niin kuinka iso se vaikutus on ollut ja miten sen saa sieltä esiin, niin se ei onnistu täällä FarmTracksin puolella, vaan sitä varten pitää tiedot viedä muualle. Ja se onnistuu täältä. Ensimmäinen asia on se, että tarkistaa, onko tuo totaalisato hyvä. Jos se ei ole, niin se pitää päivittää vastaamaan sitä oikeaa satoa. Sitten siinä menee ehkä 2-3 tuntia jopa ennen kuin noiden serverillä ne päivittyy, mutta sen jälkeen voi sitten valita täältä tämän hammasrattaan kuvan ja sieltä Export Harvest. Ja tässä vaiheessa nuo kuvatiedostot, tuossa on nuo polygonit, niin ne ei oikeastaan meitä kiinnosta. Ne on ihan kivoja visualisointiin, ne saa vaikka Google Earthiin sieltä talteen, mutta se mikä kiinnostaa on tämä Corrected Yield Points. Ja nyt tämä esittää 2 muotoa. Toinen on AgLeaderin muoto ja toinen on tämä Esrin Shapefile, joka on tosi yleisesti käytetty muoto, niin valitaan se Esrin Shapefile ja sitten napsautetaan, että Export. Sitten siellä menee hetkinen. Ja sitten se kysyy, mihin tallennetaan, niin tallennetaan pisteet. Ja se ei sitten sen vaikeampaa ollutkaan. Seuraavassa videossa katsotaan että sitä seuraavaa päätä, eli mitä sitten tehdään, kun tollaiset saadaan KISS-ohjelmaan sitten. Mutta näin niin viljelijän näkökulmasta, jos tekee tutkijayhteistyötä, niin tuolla tapaa niin sieltä saa pihalla. Eli varmistaa, että kokonaissato on oikein. Periaatteessa voi varmistaa, että nämä puintipöytä on oikein, kasvi on oikein ja hehtolitrapainot on oikein. Sitten odottaa pikkusaikaa, että se päivittää ne ja sitten vie ne ulos SHP-tiedostoksi.